Tässä kehityksessä on ihan mahtava olla mukana. Moi! Mä oon Minna Microsoftin kumppaniyksikön kehitystiimistä. Mun tehtävä täällä Microsoftilla on auttaa meidän kumppaneita demokratisoimaan meidän pilvipalvelut. Niin, että yhden hengen yrityksellä on ihan samat mahdollisuudet käyttää meidän pilvipalveluita kuin 10 000 hengen yrityksellä. Koneoppiminen, robotiikka, itseohjautuvat autot. Kaikkien näiden ilmiöiden taustalla on itse asiassa pilvialustapalvelut. Esimerkiksi IoT-sensoreiden avulla voidaan kerätä tietoa ja sitten sitä analysoidaan tekoälyn avulla. Juuri julkaistun tutkimuksen mukaan jopa 70% suomalaisista yrityksistä haluaa luoda uutta liiketoimintaa digitalisaation keinoin. On aika hurja ajatella, että 80% maailman tiedosta on kerätty viimeisen parin vuoden aikana. Tässä kehityksessä on ihan mahtava olla mukana.